Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on torstai 29. päivä joulukuuta 2022 ja vuosi on menossa kohti loppuaan. Mä olen matkalla talkoisiin. Talkoothan on nykyään ruma sana. Talkoissa pitää olla vakuutukset, talkoissa on verottajakin kimpussa. Käytetään siis nimeä kaveriapu. Mä olen hieman menossa kaveriapuun tänään. Mutta se, mistä mä aion muutaman sanan sanoa, on politiikka ennen vaaleja ja hyvin ajankohtainen. Ensi lauantai ja sunnuntai välisenä yönä nimittäin käy niin, että kuntien, Suomen kuntien järjestämisvastuu terveydenhuollossa, sosiaalitoimessa ja palo- ja pelastustoimissa siirtyy valtioille perustettuille alueille. Niitähän on aika lailla, onko muistaakseni jopa 21. Varmasti, jotka on kanavaani seuranneet, tietävät, että mä olen tätä nykyisen kaltaista järjestelyä, josta on käytetty nimeä uudistus. Mä olen sitä vastustanut. En siihen puutu tässä sen enempää. Sanonpa vaan, että olisin lähtenyt sitä vanhaa kehittämään. Niin kuin monet asiantuntijat, monet maalikot ja monet pesservisserit, monet influencerit, mitä näitä meitä kaikkia onkaan, olemme sanoneet, että huonosti tässä käy, niin näyttää nyt käyvän. Ensinnäkin nämä tietojärjestelmien uudelleenrakentamiset, ne ovat lähes ylitse pääsemättömiä ja kalliita. Helsingin kaupungin palkanmaksuvaikeudet siitä kertovat kaiken, ja mikäli olen oikein ymmärtänyt, tämä sama järjestäjä tulee monille alueille, onko se Saratie vai mikä sen nimi oli, että pelättävissä on ongelmia tällä puolella. Mutta se suurin asia on tietenkin raha tässä rahakeskeisessä yhteiskunnassa, jossa kaikki katsotaan rahan läpi, ei ihmisen läpi. On nyt kuulunut huolestuttavia tilanteita, että puuttuu noin 2 miljardia kaikkia järjestelyitä ei ole vielä tehty, vaikka jo sunnuntaina eletään uutta aikaa. Ja esimerkiksi entisen Essoten Mikkelin alueen terveysalueen johtaja sanoi, että heiltä puuttuu yksinkertaisesti 30 miljoonaa nyt heti tässä. Sen verran on alijäämäinen tuo suunnitelma. Mutta katsotaan vähän laajemmalta. Suomihan on kansalaisyhteiskunta, oli vielä 70-80-luvulla, on se sitä vieläkin jonkun verran. Mutta miten tätä kansalaisyhteiskuntaa nyt toteutetaan? Tämän klipin aiheeksi sopisi hyvin se, että politiikka on tekosyiden taidetta. Mä selvitän sen, mitä se tarkoittaa. Kun tätä terveysuudistusta, käytetään nyt sitten reilusti siitä nimeä uudistus, muutos, mä olen käyttänyt, kun sitä 4-5-6 hallitusta jo taaksepäin alettiin suunnittelemaan, niin koko matkan aivan tänne kalkkiviivoille asti sanottiin, että tämä tehdään sen takia, että ihmisillä on välitön, tasa-arvoinen pääsy terveyspalveluihin. Odotusajat, jotka olivat jo silloin pitkiä, nyt en kehtaa sanoa, ne poistuvat ja sitten säästetään 3 miljardia. No hyvin nopeasti tämä 3 miljardin säästö muuttui ajatukseksi, että tällä järjestelmällä pystytään ehkäisemään kustannusten nousua. Mutta kuinka on käynyt? Näin siis tässä kansalaisyhteiskunnassa poliitikot meille lupasivat. Mutta kuinka on käynyt? Tämä Essoten entisen tai uuden
Mikkelin alueen, mä en tiedä mitä kaikkea siihen kuuluu, mutta tämän terveysalueen johtaja se hyvin sanoo ja kaikki muutkin, mistä ja miten nyt tässä rahakeskeisessä järjestelmässä nämä alijäämät pystytään ratkaisemaan, pystytään hoitamaan, pystytään maksamaan. No siinähän on yksinkertaisesti tärkeimpänä toimintojen supistaminen, no siihen kuuluu sitten henkilöstön vähentäminen. Laajemmassa toiminnassa on enemmän kustannuksia. Se on se keskeinen. Toimintojen supistaminen kautta henkilöstö, se vaatii vähemmän resursseja. Se on keskeisessä osassa. Se on noin 80%. Ymmärtäkää tämä, ihmiset. Vai oletteko te niin sinisilmäisiä, että te tätä ymmärrä? Se 20% voi olla sitten jotain muuta, toiminnan tehostamista ja muuta. Ja tähän kun vielä lisätään hoitajapula, hoitajat saavat muualta paremmin palkattua, vähemmän stressaavaa työtä, niin tämä soppa on nyt valmis. Mutta nyt palataan tässä lopuksi siihen tekosyiden taiteeseen. Nyt kun kuuntelee niitä samojakin poliitikkoja, jotka ovat koko tämän prosessin ajan olleet niin sanotusti remmissä, he sanovat, että ei he voineet tietää tästä Ukrainan sodasta mitään, ei he voineet tietää tästä inflaatiosta. Kaikki kaadetaan nyt sinne. Aivan kaikki. Ja tämä mun klippini viesti on se, että pitäkää ihmiset silmänne auki siitä, että missä tästä loppujen lopuksi on kyse. Toinen huippuhan oli joskus 7 vuotta sitten, kun kokoomuksen nykyinen puheenjohtaja Orpo sanoi, että järjestelmä, silloin he olivat vielä hallitusvastuussa ja tekemässä tätä uudistusta. Asiahan on niin, että kun teillä on tässä seteli, niin te voitte kävellä aivan mihin vaan, yksityiselle puolelle, julkiselle puolelle tai mihin tahansa. Niin hieno järjestelmä tämä oli vielä silloin. Mutta nyt varautukaa siihen, että palvelut alenevat. Ja verratkaa sitä siihen, mitä poliitikot ovat tässä viimeisen 10 vuoden aikana puhuneet. Savitaipaleellakin, jossa paljon vietän aikaa, niin eihän täällä tälläkään hetkellä toimi kuin laboratorio ja sekin on hussi. On aivan selvää, että täältäkin terveyskeskus tulee häviämään ja hyvin nopeasti. Tällä Mikkelin alueella puhutaan siitä, että siellä on 2 päivystyssairaalaa, Savonlinna ja Mikkeli. Kumpi häipyy? No sen voi joka ikinen mielessään miettiä. Mutta huonolla mallilla tämä tilanne on ja syitä voi etsiä sysistä jos sepistä. Mä en laittaisi ihan kaikkia poliitikkojen piikkiin, vaan enemmänkin laitan tämän jäljellä olevan kansalaisyhteiskunnan tyhmyyden piikkiin. Mehän ollaan nämä ihmiset sinne valittu. Me ollaan loppujen lopuksi oman tiemme petaajia loppupeleissä. Kiitos kun katselit.